Hei, tervetuloa. Oletko käynyt meillä aikaisemmin? Hei, en ole. Tämä on ensimmäinen kertani täällä. Haluaisin liittyä jäseneksi. Aivan. Kuntosali on liikuntapaikka, jossa on erilaisia laitteita ja tiloja harjoittelua varten. Hienoa, että haluat liittyä. Oletko harrastanut liikuntaa aikaisemmin vai oletko ihan aloittelija? Olen käynyt joogassa ja uimassa aikaisemmin, mutta en ole koskaan käynyt kuntosalilla. Olen vähän, mikä se sana on? Jännittynyt? Jännittynyt. Se on hyvä sana. Se tarkoittaa, että olet hermostunut ja hieman pelokas, koska et tiedä, mitä odottaa. Mutta se on ihan normaalia. Niin juuri. Kiitos. Meillä on todella ystävällinen ilmapiiri ja autamme mielellämme uusia jäseniä. Kerron ensin jäsenyysvaihtoehdoista. Jäsenyys tarkoittaa, että maksat kuukausimaksun ja saat käyttää kaikkia kuntosalin tiloja ja palveluja. Selvä. Mitä vaihtoehtoja teillä on? Olen opiskelija, joten budjettini on aika pieni. Meillä on 3 vaihtoehtoa. Ensimmäinen on perusjäsenyys, joka sisältää kuntosalin laitteet ja suihkun. Toinen on standardijäsenyys, joka sisältää myös ryhmäliikuntatunnit. Ryhmäliikunta tarkoittaa liikuntatuntia, jossa ohjaaja näyttää liikkeet ja kaikki tekevät yhdessä. Esimerkiksi joogaa, pilatesta tai zumbaa. Entä kolmas vaihtoehto? Kolmas on premium-jäsenyys, jossa saat myös henkilökohtaisen valmentajan. Valmentaja tarkoittaa henkilöä, joka suunnittelee sinulle harjoitusohjelman ja opettaa oikean tekniikan. Mutta opiskelijana sinulle sopii varmaan standardijäsenyys. Meillä on opiskelijahinta ja se on noin 30 € kuukaudessa. 30 € kuussa. Se on tosi edullista. Ja saan ryhmäliikuntatunnit mukaan. Se kuulostaa hyvältä. Mitä tarvitsen jäsenyyden aloittamiseen? Tarvitsen henkilöllisyystodistuksen, eli passin tai ajokortin, ja opiskelijakortin alennusta varten. Sitten täytät lyhyen lomakkeen ja saat jäsenkortin heti. Jäsenkortti on kortti, jolla pääset sisään joka kerta, kun tulet harjoittelemaan. Tässä on passini ja opiskelijakorttini. Mitkä ovat kuntosalin aukioloajat? Meillä on pitkät aukioloajat. Aukioloajat tarkoittavat aikoja, jolloin kuntosali on auki ja voit tulla harjoittelemaan. Arkisin olemme auki aamu 6 ilta 10 ja viikonloppuisin 8 ilta 8. Monet opiskelijat käyvät täällä aamulla tai illalla. Täydellinen. Haluaisin aloittaa heti. Onko tänään jotain ryhmäliikuntatuntia? Kyllä. Tänään kello 6 illalla on alkeisjooga. Alkeisjooga tarkoittaa joogaa aloittelijoille, eli sinun ei tarvitse osata mitään etukäteen. Ohjaajan nimi on Mikko ja hän on todella kärsivällinen uusien kanssa. Kärsivällinen tarkoittaa, että hän jaksaa odottaa ja selittää rauhallisesti eikä hermostu, vaikka et osaisi heti. Haluaisin kokeilla sitä, mutta ensin haluan nähdä kuntosalin. Voitko näyttää, missä mikäkin on? Totta kai. Tule, niin näytän sinulle paikat. Hei, sinä olet varmaan Anna, uusi jäsen. Olen Mikko, ohjaaja. Matti vastaanotosta sanoi, että haluat tutustua laitteisiin. Hei Mikko. Kyllä, olen aivan uusi täällä. Enkä tiedä, miten näitä laitteita käytetään. Ne näyttävät monimutkaisilta. Onko se oikea sana? Kyllä, monimutkainen on oikea sana. Se tarkoittaa, että jokin näyttää vaikealta, koska siinä on paljon osia. Mutta älä huoli, ne ovat oikeasti helppoja. Hyvä. Aloitetaan tästä. Tämä on juoksumatto. Juoksumatto tarkoittaa laitetta, jossa juokset
tai kävelet paikallaan, ja matto liikkuu jalkojesi alla. Se on erinomainen alku lämmittelyyn. Alkulämmittely. Mikä se on? Alkulämmittely tarkoittaa kevyttä liikuntaa, jonka teet ennen varsinaista harjoitusta. Se lämmittää lihakset ja valmistaa kehon treeniin. Treeni tarkoittaa samaa kuin harjoitus, mutta se on puhekielen sana. Jos et lämmittele, voit loukata itsesi helpommin. Loukata itsensä tarkoittaa, että satuttaa itseään vahingossa. Selvä. Eli ensin alkulämmittely ja sitten varsinainen treeni. Kuinka kauan pitäisi lämmitellä? Noin 5 tai 10 minuuttia riittää. Kävele juoksumatolla rauhallisesti ja nosta vauhtia hiljalleen. Vauhti tarkoittaa nopeutta, eli kuinka nopeasti liikut. Kokeile. Se liikkuu. Tämä tuntuu hassulta, koska juoksen, mutta en mene mihinkään. Hauska laite. Niin se on. Ja tässä vieressä on kuntopyörä. Kuntopyörä on kuin polkupyörä, mutta se on paikoillaan, ja poljet sitä sisällä. Se on hyvä nivelille, koska se ei rasita polvia niin paljon kuin juoksu. Nivel tarkoittaa kohtaa, jossa 2 luuta kohtaa, esimerkiksi polvi tai kyynärpää. Minun polveni on joskus kipeä, joten kuntopyörä voisi sopia minulle paremmin kuin juokseminen. Mikä tuo iso laite tuolla on? Se on soutukone. Soutukone jäljittelee soutuliikettä, eli vedät kahvaa itseesi kohti ja työnnät jaloillasi samaan aikaan. Se on todella tehokas, koska se käyttää koko kehoa, sekä käsiä, selkää että jalkoja. Tehokas tarkoittaa, että se toimii hyvin ja antaa tuloksia nopeasti. Koko keho yhdellä laitteella. Se on hyödyllistä. Entä nuo painot tuolla? Onko niitä vaikea käyttää? Nuo ovat käsipainoja. Käsipainot ovat pieniä painoja, joita nostetaan käsillä. Aloittelijalle riittää kevyet painot, esimerkiksi 2 tai 3 kiloa. Tärkeintä on oikea tekniikka, ei painon määrä. Tekniikka tarkoittaa tapaa, jolla teet liikkeen oikein ja turvallisesti. Miten tiedän, montako kertaa minun pitäisi nostaa painoa? Hyvä kysymys. Kuntosalilla puhutaan toistoista ja sarjoista. Toisto tarkoittaa yhtä liikettä, eli nostat painon ylös ja alas 1 kerran. Se on 1 toisto. Sarja tarkoittaa ryhmää toistoja. Esimerkiksi 3 sarjaa ja 10 toistoa tarkoittaa, että nostat painon 10 kertaa, pidät tauon, nostat taas 10 kertaa, pidät tauon ja nostat vielä 10 kertaa. 3 sarjaa, 10 toistoa. Se kuulostaa selkeältä. Mutta mistä tiedän, milloin paino on liian raskas? Jos et pysty tekemään 8 toistoa hyvällä tekniikalla, paino on liian raskas. Hyvä tekniikka tarkoittaa, että teet liikkeen rauhallisesti ja hallitusti, etkä heilu tai käytä liikaa vauhtia. On parempi nostaa kevyempiä painoja oikein kuin raskaita painoja väärin. Otan vesipullon aina mukaan. Kiitos, Mikko. Nyt osaan käyttää laitteita paljon paremmin. Odotan innolla joogaa myöhemmin illalla. Hienoa. Joogatunti on kello 6, salissa 2. Tule paikalle 5 minuuttia ennen, niin ehdit hakea maton ja löytää hyvän paikan. Nähdään siellä. Hei, oletko uusi täällä? Huomasin, että etsit jotain. Hei, kyllä. Tämä on ensimmäinen päiväni. Etsin pukuhuonetta. Onko tämä oikea paikka? Kyllä, olet oikeassa paikassa. Tässä on naisten pukuhuone. Olen Liisa. Käyn täällä melkein joka päivä. Voinko auttaa? Kiitos, Liisa. En tiedä, miten nämä kaapit toimivat. Voitko näyttää? Totta kai. Kaappi on säilytyspaikka, johon laitat tavarasi treenin ajaksi. Valitse mikä tahansa vapaa kaappi.
Laita tavarasi sisään ja lukitse se tällä lukolla. Lukko tarkoittaa laitetta, joka pitää kaapin kiinni, ettei kukaan muu voi avata sitä. Tarvitset oman lukon tai voit lainata yhden vastaanotosta. Minulla ei ole omaa lukkoa. Hain yhden vastaanotosta myöhemmin. Mitä muuta tarvitsen mukaan? Tarvitset pyyhkeen suihkua varten. Pyyhe tarkoittaa tekstiiliä, jolla kuivaat itsesi pesun jälkeen. Ja vaihtovaatteet, eli puhtaat vaatteet, jotka puet päälle treenin jälkeen. Onko sinulla urheiluvaatteet mukana? Kyllä, minulla on urheiluhousut ja teepaita repussa. Mutta unohdin pyyhkeen. Onko se ongelma? Ei hätää. Vastaanotosta saa vuokrata pyyhkeen 2 eurolla. Mutta ensi kerralla kannattaa tuoda oma, koska se on halvempaa. Kiitos vinkistä. Yksi asia vielä. Käytetäänkö suihkua yhdessä? Kotimaassani kuntosalilla suihkut ovat yleensä yksityisiä. Hyvä kysymys. Suomessa kuntosalin suihkut ovat usein yhteisiä, eli siellä ei ole väliseiniä tai verhoja. Suomalaisille alastomuus on aivan normaalia, varsinkin saunassa ja suihkussa. Alastomuus tarkoittaa, että ihmisillä ei ole vaatteita päällä. Sitä ei yleensä hävetä, koska se on osa suomalaista kulttuuria. Se on hyvin erilaista kuin kotimaassani, mutta ymmärrän, että se on osa suomalaista kulttuuria. Kuntosalilla se tuntuu vain vähän oudolta vielä. Ymmärrän. Se on monille ulkomaalaisille yllätys alussa. Mutta älä huoli, kukaan ei tuijota. Kaikki ovat omissa ajatuksissaan. Ja jos haluat, toisessa kerroksessa on myös yksityisiä suihkukoppeja. Hyvä tietää. Ehkä menen ensin yksityiseen suihkuun ja totun hiljalleen. Tottua tarkoittaa, että jokin uusi asia alkaa tuntua normaalilta ajan myötä. Se on viisas päätös. Ja hei, onko sinulla sisäkengät? Kuntosalilla ei saa kävellä ulkokengillä, koska ne tuovat likaa ja hiekkaa sisään. Tarvitset puhtaat sisäkengät salille. Ostin juuri lenkkikengät. Ne ovat uudet ja puhtaat. Käytän niitä vain sisällä. Täydellinen. Sitten olet valmis. Vaihda rauhassa vaatteet ja nähdään salilla. Onnea ensimmäiseen treeniin. Kiitos, Liisa. On mukavaa, että täällä on niin ystävällisiä ihmisiä. Tuntuu jo vähän kuin kotona. Hei kaikki! Tervetuloa alkeisjoogatunnille. Näen, että meillä on tänään uusi osallistuja mukana. Hei, mikä sinun nimesi on? Hei, olen Anna. Tämä on ensimmäinen joogatuntini täällä kuntosalilla. Olen vähän hermostunut, koska en tiedä, osaanko tehdä mitään oikein. Anna, joogassa ei ole oikeaa tai väärää tapaa. Kuuntele kehoasi ja tee niin paljon kuin pystyt. Jos jokin asento tuntuu epämukavalta, voit aina pitää tauon. Asento tarkoittaa sitä, miten keho on. Esimerkiksi seisotko, istutko vai kumarrutko. Selvä. Se rauhoittaa minua. Hyvä. Aloitetaan. Ottakaa mukava asento maton päällä. Istukaa ristiin jaloin ja suoristakaa selkä. Laittakaa kädet polvien päälle. Nyt sulkekaa silmänne. Hengittäkää sisään hitaasti nenän kautta ja ulos suun kautta. Tämä on rentouttavaa. En ole hengittänyt näin rauhallisesti pitkään aikaan. Hengitys on joogan perusta. Perusta tarkoittaa tärkeintä osaa, jonka päälle kaikki muu rakentuu. Kun hengität rauhallisesti, kehosi rentoutuu ja mielesi rauhoittuu. Mieli tarkoittaa ajatuksiasi ja tunteitasi. Nyt nousemme hitaasti seisomaan. Okei, seison matolla. Hyvä. Ensimmäinen asento on vuoriasento. Seiso suorana, jalat vierekkäin, kädet vartalon vierellä. Kuvittele, että olet vahva ja vakaa kuin vuori.
Vakaa tarkoittaa, että seisot tukevasti etkä huoju. Hienoa. Nyt nostakaa kädet hitaasti ylös ja kurottakaa kohti kattoa. Venyttäkää koko keho pitkäksi. Venyttää tarkoittaa, että lihaksia ojennetaan hitaasti ja rauhallisesti. Tuntuu hyvältä. Selkäni on ollut kipeä koko viikon istumisesta, ja tämä venytys auttaa todella paljon. Juuri niin. Venyttely on erityisen tärkeää, jos istut paljon luennoilla tai tietokoneen ääressä. Nyt siirrymme alaspäin katsovaan koiraan. Alaspäin katsova koira on jooga-asento, jossa kädet ja jalat ovat maassa ja vartalo muodostaa kolmion. Kolmio tarkoittaa muotoa, jossa on 3 kulmaa, kuten tämä asento ylhäältä katsottuna. Tämä on vaikeampi kuin luulin. Käsivarteni tärisevät. Onko se normaalia? Se on aivan normaalia. Täristä tarkoittaa, että keho tai lihakset liikkuvat vähän ja nopeasti, koska ne työskentelevät kovasti. Se on hyvä merkki. Lihaksesi vahvistuvat. Jos se tuntuu liian raskaalta, laske polvet maahan ja lepää hetki. Levätä tarkoittaa, että pysähdyt hetkeksi ja annat kehon palautua. Lasken polvet alas hetkeksi. Tämä tuntuu jo paremmalta. Hyvä, Anna. Kuuntelet kehoasi, ja se on juuri oikein. Nyt siirrymme viimeiseen osaan, rentoutumiseen. Rentoutuminen tarkoittaa, että päästät kaikki lihakset löysäksi ja annat kehon huilata. Käykää selälleen matolle, sulkekaa silmät ja hengittäkää vapaasti. Tämä on ihana tunne. Koko kehoni tuntuu lämpimältä ja rennolta. En muista, milloin olen viimeksi ollut näin rauhallinen. Jooga tuo rauhaa ja hyvinvointia. Hyvinvointi tarkoittaa tilaa, jossa keho ja mieli voivat hyvin. Kun olette valmiita, avatkaa silmänne hitaasti ja nouskaa istumaan. Kiitos kaikille tästä tunnista. Namaste. Kiitos, Mikko. Tämä oli ihana kokemus. Tulen varmasti ensi viikollakin. Tervetuloa takaisin milloin tahansa, Anna. Joogatunti on joka tiistai ja torstai kello 6. Ja muista, pidä huolta kehostasi, niin se pitää huolta sinusta. Hei Liisa. Voi, olen aivan poikki. Sanooko niin suomeksi? Kyllä, poikki on juuri oikea sana. Se tarkoittaa, että olet todella väsynyt liikunnan jälkeen. Jooga oli ihanaa. Mikko oli todella kärsivällinen ja tunsin oloni rauhalliseksi ensimmäistä kertaa pitkään aikaan. Mutta nyt lihakseni ovat tosi kipeät. Tervetuloa kuntosalimaailmaan. Se tunne on tuttu. Sitä kutsutaan lihaskivuksi, eli lihakset ovat arat ja jäykät, koska ne työskentelivät kovasti treenin aikana. Lihaskipu. Onko se normaalia? Kyllä, varsinkin ensimmäisen kerran jälkeen. Usein lihakset kipeytyvät vasta seuraavana päivänä, eli huomenna tai ylihuomenna voi olla kipeämpää kuin tänään. Vielä kipeämpi huomenna. En pääse luennolle, jos en pysty kävelemään. Pääset kyllä, mutta nyt on tärkeää tehdä loppujäähdyttely. Loppujäähdyttely tarkoittaa kevyttä liikuntaa ja venyttelyä treenin jälkeen. Se auttaa lihaksia palautumaan nopeammin. Palautuminen tarkoittaa, että keho toipuu rasituksesta ja lihakset korjaavat itseään. Miten teen loppujäähdyttelyn? Aloita kävelemällä hitaasti muutama minuutti, jotta syke laskee. Syke tarkoittaa sydämen lyöntinopeutta, eli kuinka nopeasti sydämesi lyö. Treenin jälkeen syke on korkea ja sen pitää laskea rauhallisesti. Sen jälkeen venyttele jokaista lihasryhmää noin 30 sekuntia. Näin. Tämä tuntuu hyvältä jaloissa. Hyvä. Pidä venytys rauhallisena, äläkä pompi. Pomppia tarkoittaa, että liikut nopeasti ylös ja alas venytyksen aikana, ja se voi vahingoittaa lihasta.
Pidä venytys tasaisena ja hengitä samalla. Selvä. Rauhallinen venytys. Minun pitäisi tehdä tätä useammin, koska istun niin paljon yliopistolla. Liisa, pitäisikö minun syödä jotain erityistä treenin jälkeen? Hyvä kysymys. Treenin jälkeen keho tarvitsee proteiinia ja nestettä. Proteiini tarkoittaa ravintoainetta, joka korjaa ja kasvattaa lihaksia. Sitä on esimerkiksi kananmunissa, kanassa, kalassa ja rahkassa. Rahka on paksu maitotuote, joka on todella suosittu Suomessa treenin jälkeen. Rahka. Näen sitä kaupassa kaikkialla, mutta en ole kokeillut sitä. Onko se hyvää? Se on todella hyvää, ja siinä on paljon proteiinia, mutta vähän sokeria. Kokeile maustamatonta rahkaa ja lisää itse marjoja, esimerkiksi mustikoita tai mansikoita. Se on terveellinen ja edullinen välipala treenin jälkeen. Välipala tarkoittaa pientä ruokaa, jota syöt isojen aterioiden välissä. Ostan rahkaa kaupasta matkalla kotiin. Entä juominen? Riittääkö pelkkä vesi? Normaalitreenin jälkeen vesi riittää hyvin, mutta jos hikoilet todella paljon, voit juoda urheilujuomaa, joka korvaa menetetyt suolat ja mineraalit. Urheilujuoma tarkoittaa juomaa, joka on tehty erityisesti liikkujille, ja siinä on suoloja, joita keho menettää hikoillessa. Mutta useimmiten pelkkä vesi on paras. Kiitos, Liisa. Olet opettanut minulle tänään niin paljon. Opin monta uutta kuntosalisanaa. Ole hyvä, Anna. On mukavaa saada uusi treenikaveri. Treenikaveri tarkoittaa ystävää, jonka kanssa käyt yhdessä kuntosalilla. Haluatko tulla treenaamaan yhdessä ensi viikolla? Kyllä, todella mielelläni. Mutta varoitan, huomenna saatan kävellä kuin robotti lihaskivun takia. Se on kuntosalin kunniamerkki. Kunniamerkki tarkoittaa tässä jotain, josta voi olla vähän ylpeä, koska se osoittaa, että olet tehnyt jotain vaikeaa. Nähdään ensi viikolla, Anna. Nähdään. Kiitos ihanasta ensimmäisestä päivästä kuntosalilla. Nyt menen ostamaan rahkaa ja nukkumaan aikaisin.